Tietysti niin kuin perhe, yhteisö on aina kiinnostava aihe draamassa ja kiinnostaa hyvin niin kuin laajasti ihmisiä, ne suhteet. Mutta ehkä sitten vielä enemmän se suomalaisuus ja tietyt niin kuin erikoiset, ehkä erikoista, ehkä sekin siinä tarinassa niin kuin ajatellen ihan näytelmäkirjallisuutta, että siinä oli hyvin merkittävässä roolissa niin kuin kaksi vanhempaa naista. Ja niillä myöskin ehkä semmoinen vähän epätavallinen ajattelutapa, jos nyt esimerkiksi äitiä ajattelee tuossa, niin yllättävä, että se ei olekaan niin kuin ihan semmoinen yleispätevä vanhus, vaan onkin yhtäkkiä hyvin kirkkaasti ajatteleva ja nokkela ja myöskin hyvin uskottava. Että jotakin semmoista ehkä semmoisia jälkiä niin kuin voisi seurata siinä, että se saavutti paljon yleisöä, että se on ollut niin kuin ihmiskuvana se äiten kuva, semmoinen ehkä laajasti puhutteleva ja yllättävä. Ne ajankohtaiset asiat silloin, siis hyvinkin ajankohtaiset, oltiin juuri liitytty EU:hun ja sitten tässä käsiteltiin nimenomaan, mitä se tarkoitti maaseudun ja elintarviketuotannon. Ja sitten Suomi on niin maaseudusta ja maatalousvaltaisesta kulttuurista kotoisin, että kaikkien juuret on jossain määrin siellä, niin se on myös niin kuin yleisöpohjaa laajentava ajatus. Ja sitten se, että mistä se ruoka tulee, se on jokaista koskettava. Ja siinä siis oli hyvin vakavia isoja teemoja, mutta sitten myös näitä henkilöitä, jotka ehkä ei, niin kuin, ei käsitelty niitä niin kuin millään juhlallisuudella tai vakavuudella, vaan hyvinkin niin kuin onnettomia ja siinä mielessä hauskojenkin henkilöiden kautta. Tämmöinen nyt nopea ehkä tiivistys siitä, että miksi? Niin mä voisin jatkaa tuosta viime kesänä, kun sen tehtiin sitten uudelleen tuohon Pyyniken kesäteatteriin. Ja sitten siinä kuitenkin se pitkä aikajänne, että sitten nämä muut osat on jo tehty ja sitten palattiin, niin sitten tavallaan se uusi tuleminen vähän niin kuin kirkasti myös sitä ymmärrystä siitä, että miksi tämä on ollut menestystä, jos se oli täällä menestys, ja sitten kuinka monessa paikassa sitä ikinä onkaan Suomessakin esitetty, plus että se on käännetty niin monelle kielelle. Ja tuolla jossain Itä-Euroopassa on ollut hyvinkin suosittu siellä niin kuin kuitenkin EU:n alueella, niin tämmöisen niin kuin oivalluksen, se, että mielestäni siis tein näin, että se on tragedia, jossa näytellään komediallisesti farssirakenteessa. Eli siinä periaatteessa näet koko ajan niin kuin tapahtuu kolme eri lajityyppiä ja ne on päällekkäin. Ja se on aika harvinainen, koska yleensä nämä jollain tavalla irtautuvat, tai ollaan niin kuin, yleensä ne on irti toisista, että farssit on farsseja ja sitten komediat on komedioita ja sitten tragedioita on tragedioita. Ja tossa ne toteutuu niin kuin kaikki, ja se on niin kuin komedialliset hahmot tragediassa, ja käänteet on farssikäänteet. Vielä kerran sanottuna, pitäisikö mun vielä kolmannen kerran sanottuna? Tämä on siis on erittäin hieno oivallus. Sä sanoit, että jo viime kesänä mä olin sitten kauhean ilahtunut, ja kiva, kun otit sen nyt esiin, koska toi on niin kuin, mä luulen, että ei ole kukaan noin osannut ikään kuin sanallistaa, koska näin se on, ja se on ollut myös semmoinen tiedostamaton tavoite pystyä kertomaan niin kuin kaikilla näillä välineillä. Ja sitä kautta niin kuin mua kiinnostaa teatterin leikki ja sen mahdollisuudet. Ja nyt siis heti ei tarvitse vielä mennä tuohon reikäleipään, mutta ehdottomasti tämä sama asia on myös siinä. Kyllä, mulla se oli aika vaikea, kun se on siis se Kaitsun hahmo, kun sitä ei vielä tietenkään tiennyt, kun sitä rupesi tekemään. Se on niin outo tyyppi ja se tulee niin oudosta kulmasta semmoiseen maisemaan, joka on niin perinteellä ladattu. Ja minäkin kun olen niin, siis kuitenkin maatilanpoika ja maalaispoika, ja se ei ole se kysymys. Samanlaisia roikaleita on tämä maailma pitänyt jokaisessa kylissä ja kaupungeissa ja maaseudulla siitä kysymys. Siitä oli aika hankala niin kuin, sillä tavalla niin kuin saada joku semmoinen ote, että se olisi jollain tavalla edes jossakin niin kuin harmoniassa sen maiseman kanssa. Ja mä väitän, että sen alussa mä ammuinkin vähän, se menikin vähän, että mä en ole ihan tyytyväinen siihen, mistä kulmasta se lähti. Tämä on niin kuin mun, niin kuin, mutta sitten
sanotaan, että on tullut tilaisuuksia paikata herraa tarkastella vähän eri kulmista, ja en tiedä, onko se siitä paremmaksi muuttunut, mutta tullut vähän läheisemmäksi. Semmoinen muistikuva, että se oli vähän vaikeaa. Joo. No mulle se oli siis, mulle siinä oli kauheasti yhtäläisyyttä. Mä oon siis elänyt itse, meitä eli niin kuin 4 polvea naisia. Mun isoäiti oli ainoa lapsi, mun äiti oli ainoa lapsi. Se oli hyvin tiivistää niin kuin tämä 4 polven. Et meitä oli se 4 naista, eli siihen saakka kun mä olin 20 ennen kuin mä vanha mummo kuoli. Niin se tavallaan tässä tämä tällainen, mä lähestyin sitä ehkä sitä sukupolvi niin kuin sieltä näkökulman kautta. Ja mähän esitin siinä itseäni merkittävästi nuorempaa, koska esitin siinä kuitenkin tyttöä, joka on menossa yläasteelle. Vielä viime kesänäkin. Niin ja sitten se oli mulle myös äärimmäisen riemastuttavaa silloin, todellakin kun sitä ekan kerran tehtiin, koska mä oon käynyt kouluni täällä Tampereella Nätyllä 9195. Ja Tuire Salenius ja Maria Aro oli mun suuret idolit koko kouluajan, kun täällä paljon penkkejä kuluttelin ja teatteria kävin katsomassa, niin se oli mulle ihan valtavan iso asia, että mä juuri heidän kanssa muodostin tämän 3 polvea. Mikähän vaihe se on ollut? En muista, että oliko silloin vielä Suomenhevonen ohjelmistossa täällä, kun mä sitä aloin kirjoittaa, vai oliko se juuri loppumassa? 2007, se oli ensi illas vai? Joo, että jos me 2005, se on varmaan ollut, että se on just ollut loppumassa. Mm. Ja sitten mulla on vaan tullut väläyksenomaisia kuvia päähän, että kun siinähän sanotaan Suomen hevosessa tämä lause, että Aili sanoo hyvin pontevasti, että sitten jos joudutaan, tai että jos joutuisi muuttamaan, niin se on hankalaa, koska yksiöön en äitee ota. Kirkon ja yksiö on ainoa. Kaksio saataisiin kumminkaan ja yksiöön en niin. äitee eli ota. Siis, että semmoinen tulevaisuuden näkymä ainakin oli niin kuin pois veistetty. 24 neliön yksiössä on keittokomero, WC, muoviverhoin eristetyllä suihkunurkalla ja pikkuinen betoniparveke. Sydän-Suomessa syyspimeellä minun on kaiken paras ioni puolesta. Oli onnettomuudessa, että en kumminkaan muualle syntynyt. Minkä nyt suomalainen muualle voi syntyä? Merkillinen haave. Juuri tämän haaveille. Kampaajaksi haaveilit. Kaikki nyt jossain vaiheessa kampaajaksi. Ja se alkoi kiinnostaa mua tietysti, että mitäs jos sitten kerta kaikkiaan kaikki meneekin niin, että siellä yksiössä sitä sitten todellakin ollaan. Ja siellä se äite on. Ja hyvin merkittävässä roolissa, koska hänen eläkkeellä sitä myös maksettiin sitä yksiön vuokraa. Mutta hassua se oli siis se ensimmäinen niinku hätkähdys siihen, että se alkaa päässä niinku kaivertaa se porukka edelleen. Ja ylipäätään se, että onko se nyt mahdollista tehdä niinku toista osaa. Ja sitten siihen liittyy myös yksi keskeinen pulma. Äitehän oli kuollut ykkösenä. No joo, totta. Mutta sekin ratkaista. Kyllä. Se. Ja sitä kautta äitestä tuli tämmöinen immortaple. Niin. Eli siis niin kuin kuolematon. Mm. Kun se oli jo siinä ratkaistu, niin ei se sitten voi sitä tappaa sitten osissa ja taas nostaa ylös. Että se ei niin kuin sillä ole este. Mm. Ja teatterileikkihän tässä suhteessa on niin kuin se mahtava väline. Tämä oli uusi asia Suomessa, nämä romanikerjäläiset, joita oli yhtäkkiä Tampereen kadutkin täynnä. Ja Pohjoismaissa joka paikassa ja Euroopassahan niitä oli nähnyt. Mutta se oli Suomessa ja tässä Tampereellakin niin ihan uusi ilmiö. Ja yhtäkkiä mä niinku oivalsin tämmöisen, tai ei kun se oli kyllä jo yksiössä tämä, että Hamed Sahelan oli siis niinku evakko. Et hän oli tullut siis sotapakoon Irakista Suomeen ja se yhdisti myös siis äiteä, joka oli Karjalan evakko. Niin heillä oli tämä ystävyys ja ymmärrys toistensa kohtalosta hyvin syvä, niin sitten tavallaan vähän tätä ketjua sitten seurasi tämä kerjäläisyys ja sitten taas niin kun jonkinlainen tämmöinen Kotalan perheen jatkuva kurjistumisen syveneminen, niin hehän sitten asuivat romanikerjäläisten kanssa semmoisen moottoritieliittymän alla.
niitä oli niitä leirejä siis oikeasti silloin Suomessa, en tiedä onko enää, mutta niitä kerjäläisiä oli niin paljon, että niitä oli Tampereellakin. Kävin ihan tuo katsomassa tuo yhden moottoritieliittymän alla siis, että oli tämmöisiä leirirakennelmia. Ja tämmöisessä, kun yksiöstä häätö tuli sen takia, että se oli siis todettu kosteusvauriomeiseksi, niin ei heillä ollut, siis Kotelan perheellä ei ollut mitään muuta paikkaa kuin leiriytyä sillan alle. Että se oli hyvin kylmä pakkasyö se jouluyö. Ja Jaanahan oli siis ilmoittanut tämän leirin, joka oli siis oli kiellettyä ja leiriytyä. Jaana oli sen ilmoittanut poliisille. Poliisithan tuli hakemaan muun porukan putkaan säilytykseen, jossa oli todennäköisesti sitten suhteellisen lämmin. Että tämä koko sekä romanit että Kotalan perheet, kaikki muut pääsi lämpöisiin olosuhteisiin. Mm. Mutta äite oli silloin tarpeillaan metsässä juuri kun poliisit käy ja häntä ei vietykään. Hän jäi yksin sinne pakkaseen ja kuoli toisen kerran. Kuoli toisen kerran. Mm. Se oli tämä tarina. Absurdi vähän niin, se oli. Olihan se tietysti nyt ylipäänsä nyt sitten, että semmoinen ekanakin keikoillahan jonkun kerran on täältäkin käyty pienemmillä projekseilla, mutta sehän oli iso siis, että kuukausi aikaisemmin lavasteet lähti valtamerta pitkin seilaamaan Lada mukaan lukien. Niin, mutta joka tapauksessa niin tämmöinen niin iso festivaali, jossa me oltiin, niin kuin edustettiin teatteri, että me oltiin ainoa niin teatteriprojekseilla, oli tanssiteatteri ja Pekka Kuusisto oli sitten niin kuin muusikkona ja sitten oli jotain kuvataiteilijoita. Tämmöisiä, että sehän oli niin kuin kunnia tietysti talolle ja tälle teokselle. Semmoinen, joka on jäänyt mieleen, se oli kiva reissu kaiken kaikkiaan siis, ja sitten olla sitten Kennedy Centerissä. Ei siellä nyt ihan joka päivä pääse semmoiseen niin kuin legendaariseen paikkaan, mutta se mikä jäänyt mieleen, varmaan muistattekin, että Washington, joka sehän on niin kuin virastokaupunki, siellä on tietysti niin kuin nämä isot kaikki USA:n tärkeät hallinnon infra olemassa siellä, Pentagonit sun muut, mutta siellä on paljon oli asunnottomia ja kerjäläisiä. Kyllä. Ja sitten kun meillä hotellimajoitus oli siinä nyt sitten kävelymatkan päässä, niin sitten kun me mentiin tähän meidän leikkitodellisuuteen esittää asunnottomuutta Suomesta, niin joutui kävelemään konkreettisesti asunnottomien ihmisten ohitse, jotka oli jostain syystä aika paljon teatterin ympärillä erilaisissa makupusseissa ja tämmöisissä niin kuin jossain kyhäelmissä ne oli siellä. Ja se oli jotenkin, se on jäänyt niin kuin mieleen semmoisena outona. Ja jotain kommentteja tuli sitten yleisöltäkin, että he koki sen, että me tullaan Tampereelta Suomesta Yhdysvaltoihin heidän niin kuin tämmöiseen niin kuin pääkallopaikalle esittämään kodittomuutta ja se törmää todellisuuteen, heidän todellisuuteen, niin se tuntui niin hyvin hämmentävältä, että se osuma. Ja sitä kautta se, jotenkin se yleisö myös niin kuin ymmärtääkseni osasi lukeekin sitä, että se ei ollut vaan tämmöinen joku relikki, joku tämmöinen vai jostain, vaan että se niin kuin tietyllä tavalla kommentoi sitä olemassa olevaa heidänkin todellisuuttaan niin akuutilla tavalla. Se on jäänyt mieleen. Kyllä oli. Kaikki siis, olihan se käsittämätöntä, että sä tepastelet samalla lavalla, missä Elizabeth Taylor on näytellyt. Vähän saman näköinen. Ja vähän sä huomasin, kun katsoin niitä julisteita, että meissä on paljon sun. Ja sitten semmoinen näyttömimies sanoi mulle siinä, että käsitättekö like te, missä Elizabeth Taylor? Että käsitättekö te, että missä te olette niin keikalla? Että tää on, että jos sanotaan, Jenkeistä niin pistetään 5 kovinta teatteria, niin tämä on yksi niistä. Et jos sulla on CV, jossa lukee, että sä oot näytellyt Kennedy Centerissä ja se juttu on arvosteltu ja sua on vielä vähän kehuttu, niin sä saat käytännöllisesti katsoa mistä vaan töitä sen jälkeen. Siitä tuli arvostelu ja siinä kehuttiin ja mainittiin. Ja ootko sä käyttänyt sitä? She's like oh, wow. Ei, vaan siinä oli mun ja Marian siis sitä yhtä kohtausta. Se oli nimellä ja niin. Siinä oli hirveästi, mutta se missä hetki, se on kun se oli arvostelu sanonut, nyt? No, mutta tämä niin puhutaan todennäköisyyksistä. Siis, että meillä oli yksi vapaapäivä, miten se ajoittukaan siihen, oliko se, niin kuin se saapumispäivä, miten se nyt olikaan, mutta yksi vapaapäivä. Me kundien kanssa lähdettiin, sitten kierreltiin niin kuin tämmöiset niin kuin vähän muistomerkeillä siellä, Pena ja Samuli ja Janne, ja neljästä me taittiin siinä olla siinä porukassa. Reput selässä mentiin ja sitten lounalle, ja sitten aloitettiin vähän baarielämää siinä, ja sitten jossain vaiheessa
Oli jollain oli, että piti joku tietty tuliaani ja mistä sitä näin. Aiku taksi alle ja jonnekin ostoskeskukseen. Se on aika vähän loppujen lopuksi. Joo, oli niitä ostoskeskuksia. Eikä kauppoja että se, siis oli, missään niin, todellakin, se on niin kuin virastokaupunki. Mm. No sitten se sanoi se taksi, kun joo, hän tietää yhden. Ja sitten se kysyi, että mistä kundit on ja Suomesta. All right. Ja mä oon kerran käynyt Suomessa, se kertoi näin, että aijaa, milloin sä sanoi vuoden, että se oli marraskuuta. Mä sanoin, silloinhan Suomi on kauneimmillaan, että hyvä, kun sattui sulle tämmöinen. Mitä sä olit tekemässä? Mä olin Unescon tutkijana, että mä olin niin kuin YK:n niin kuin alaisessa, että mä olin tutkija ja siinä oli semmoinen projekti. Ja mä olin sitten sen tiimoilta Suomessa käymässä, mä sitten valehtelin, että naistahan se oli tapahtunut. Semmoista vähän niin kuin, kato, huumoria heitettiin siinä ja weho, tämmöistä niin kuin hauskaa meininkiä. Mutta se oli todellakin niin kuin tutkija. Hän tuli Jenkkeihin, työt loppu, on ajanut taksia 10 vuotta sitten Washingtonissa ja sanoi, että elämä on mennyt näin. Ja tämmöinen niin kuin näin ja oli kiva tapaus, olipa kiva tavata suomalaisia ja näin, ja sitten se jätti meidät sinne ostoskeskukseen, ja sitten sieltä joku mukke käytti ostaja takaisin baariin. Ja sitten se pari päivää siinä vietettiin, ja ilta oli jo aika pitkällä. Mä olen röökillä sen jonkun baarin ulkopuolella, vilkas katu, taksi pysähtyy eteen. Ikkuna avataan, hämärä taksi sieltä, kun Mr. Rassan, how are you? Se sama kundi pysähtyi sen baarin eteen ja huutaa, wow! Ja mä tunnistin sen naurukin vielä, wow, Mr. Rassanen. Ja nopeat kuulumiset, siellä rupesi tööttämään niin kuin noin takana olevat autot, se piti niin kuin lähteä pois, mutta se oli niin hieno hetki, että näin, että se niin kuin halusi, niin kuin, tuli tämmöinen niin kuin kohtelija, siis hän oli niin kuin herrasmies, se kohtelija, se halusi niin kuin tietää, kuinka vierailla on päivä mennyt, jäi erittäin hyvä fiilis. Mentiin Eurooppaan joo, siis kerjäämään ja päädyttiin Romaniaan kerjäläiseksi ja siellä sellaiseen kylään, jonka nimeä nyt en muista tässä, mutta siis ihan oikeasti siellä oli kylä, joka oli Nokian jäljiltä siellä Romaniassa, joka oli sitten, kun Nokia oli keikahtanut tai lähtenyt sieltä vegen, niin se oli ihan niin kuin semmoinen sotaraunio se koko kylä. Siis ihan tutkin sitä historiaa ja muuta ja semmoiseen kylään nämä nyt asettuivat ja sitten ilmeni siis tämmöinen seikka, kummallinen seikka siis todellisuudesta, että nimenomaan sieltä Romaniasta, kun siellä myös siis maatalouden kehitys oli ikään kuin vähän pysähtynyt ja muista siihen liittyi tiettyjä säädöksiä myös, jotka tuli EU:n kautta, mutta joka tapauksessa siis hevosten asema heikkeni tai siis niillä ei enää ollut funktiota samalla lailla kuin Suomen hevosella ei ollut niin kuin ollut enää vuosikymmeniin tietynlailla tiettyjä funktioita enää maataloudessa, niin sieltä paljon vietiin, siis salakuljetettiin hevosen lihaa pimeille Euroopan lihamarkkinoille ja jopa niin, että sitten oli uutinen, siis tämän mä olin jo kirjoittanut silloin tämän ikään kuin tämän fiktiivisen osuuden, mutta tuli ihan samoihin aikoihin, kun me esitettiin sitä, tuli uutinen, sinänsä, että Ikean lihapullista on löytynyt romanialaista hevosenlihaa. Ne vedettiin myynnistä. Sitä alettiin treenata sitä. Joo, mutta siis tämä hevonen liittyi siis tässä mielessä tähän tarinaan. Ja sitten nämä törmäsivät tämmöiseen ihmiskauppaan. Nämä Kotalan perhe siellä joutuivat ihan sen uhriksikin osittain, johon sitten liittyi taas tämmöinen pelastusoperaatio, johon liittyi tämä, että he olivat keksineet, että sirkus voisi olla heille ominainen elinkeino. Sieltä löytyi joku vanha ihmistykki. Ja se oli oikea ihmistykki itse asiassa sirkuksesta, että olin yhteydessä kaveriin, joka sen on keksinyt ja jolta se oli jossain esityksessä ollut, jonka Hannu oli muistia. Me saatiin sen tykki käyttöömme ja sitten Hamed Sahelhan uhrasi ikään kuin itsensä pelastaakseen ton tiikerin, joka oli ihmissalakuljetuksen uhrina. Oletko kai ihan varma? Oletko kai ihan varma? Ja sitten Juu, siihen vaan, nyt sinne reikään. Salakuljettajien matka siis tyssä siihen, että Hamed osui siihen kohteeseen ja
Ai niin kuin se oli niin tolleen, että se pakoauto, se pakoautohan se estettiin se meneminen, josta Kaitsu ampui Hamedin sillä tykillä ja se pakoauto saatiin kiinni. Kyllä, saatiin kiinni ja sitten ne tuli kato ratti kädessä sieltä. Niin kuin ne reinas ensin ihan sitä sirkusnumeroa, mutta sitten tarvittiin sitten niin kuin todellakin paljon semmoisen tärkeän. Sitten onhan meillä tyki. Niin. Onhan meillä tyki. Reijonen meillä tyki. No joo, niin joka tapauksessa siis vakavien asioiden äärellä ja juuri saatiin pelastettua siis tiikeri sieltä Venäjän mafian kutsista. Sirkku väittää, että se on syntynyt hevosten keino niin, että kun me tehtiin yksiö, niin Ami, joka on aina täynnä hyviä ideoita, mutta sitten ei lähde toteuttamaan niitä välttämättä, niin soitti mulle hirveän tohkeessaan, että oli nenäpäivä. Että eikö se olisi hyvä idea? Siis soitti mulle tällaisen puhelun, kun illalla oli yksiön esitys. Eikö se olisi hyvä idea, että siinä kun mennään kiitoksiin, niin laitetaan kaikki ne nenät? Ja mä sanoin, että on, se on oikeasti hyvä idea. Ja sitten ihan hän vastaa, joo, hommaa sä ne niin laitetaan ja puhelin kiinni. Ja sitten mä kiersin tuolla R-kioskeja löytämässä meille neniä. Mut löytyi. Nenät löytyi. Mm-hmm. Niin sitten mä pyysin kuiskaajaa, siis, että ota meistä kuvaa, että lähetetään se sirkulle, missä meillä kaikilla on ne punaiset nenät. Kyllä, niin näin sä on. Joskus sanoit, että siitä se sirkusteema, niin se on hevosten keino. Joo, kyllä, oot oikeassa. Se oli susta niin kiva kuva. Kyllä, sinnehän päädyttiin, että sillain se on suora jatkamo tuosta hevosten keinon lopusta, että sehän sieltä se Euroopan retki päätyi tänne Kotalan tilalle ja ja sieltähän se löytyy siis mattoon kudottuna se Riepin arvokas teos Tolstoi ja hevoset. Se osa päättyi siis siihen, että sitä alettiin virkkuukoukkujen kanssa nyppiin sieltä matosta irti sitä, niitä suikaleita. Mutta tämä nyt siis reikäleipä ei kerro, että mihin ne suikaleet päätyvät, että saatiinko niistä jotain aikaiseksi. Että tämä lähtee tietyllä lailla nyt tilanteesta, jossa ollaan muutamia viikkoja nyt asuttu täällä ja sitten yllättäen löytyy sieltä räsähtäneestä saunasta myös tämä ikiaikainen Lassi Kotala, joka on viimeksi nähty Suomen hevosessa. Että hän on myös paluun muuttanut omia reittejä, kun hän on eronnut pankkivirkailija Mervistä keväällä. Ja muuttanut tänne ainoa paikka, nyt, minkä keksii hänkään, niin mistä katsoo päänsä päälle, niin salaa ikään kuin punkkaa siellä saunassa. Nyt kun tämä perhe ilmaantuu tänne, niin kestää jonkin aikaa ennen kuin paljastuu, että täällä asuu myös siellä saunassa. Sitä ei käytetä sitä saunaa, kun se on räsähtänyt, mutta sitten jälkiä, siis sikarintumppeja ja lehti tulee kevaalainen ulkohuusi. Se rapinaan kuuluu, niin epäilyksiä on, että täällä on joku muukin, mutta sitten se löytyy. Ja siitä alkaa uudet seikkailut Lassin kanssa taas. Isi! Niin, siitä tulee pitkästä aikaa kuvioihin, mutta tarinaahan me nyt ei ruveta spoilaamaan, koska siinä on tietysti aikamoisia käänteitä ja uutta elinkeinoa. Sen verran voi tietysti sanoa, että siinä niin kun on erilaista uutta elinkeinoa tarjolla. Se on hyvä muistuttaa, että nämä on kaikki itsenäisiä taideteoksia, eikä missään nimessä. Se on niin kuin varmaan jotenkin semmoinen riemastuttava lisä semmoiselle ihmiselle, joka on nähnyt kaikki, mutta sun ei missään nimessä niin kuin olet tarvitsenut olla nähnyt niitä aikaisemmin. Näin me vahvasti uskomme. mutta riemullistahan siis sanotaan, että kyllä mä toi harjoitusaika oli sellainen, että aika moneenkin kertaan sanoin, että kyllä tästä nyt muutama päivä väistämättä elämään lisää tulee, jos näin paljon nauraa. Teatterin tekeminen on ihan raakaa työtä, että se ei semmoista niinku, sitä ei voi niinku yhtään kiistää, mutta sitten kun siinä jotenkin se semmoinen tietty mielen taso tai vikaisuus yhdistyy, niin on se aika hauskaa. Että kyllä kelle se on hauskempaa ja kelle sitten ei. Mutta että on siis paljon naurettu, että jos sitä edes hippunen niinku näkyy siitä ilosta tuossa lopputuloksessa, niin sekin on jo todella paljon tässä tapauksessa.